pikkuhiljaa sitä nappulaa. No niin, huomenta murmelit. No niin, moi, moi, moi murmelit. No Jore taas istuu täällä niinku rapulapäivä. Tänään muuten torstai, vai? Ei muuten rapulaa ole. Ei oo rapulaa. Mutta että, mä en tiedä sitten näkyy tosta yhtään mitään tosta. Niinku sella selkeet kuvaa. Niin, siitä tulee aika hyvä tästä. No. Jepo jee. Mano jotain järkevää. No mehän käytiin vittu tutkimassa tuolla. No ne näkyy kyllä sitten videollakin ne noin ne. Kun tossa keskustialla oli sellainen. Jore ottaa muuta vähän kilpeliä. Meillä on kiljua litraa. Joo, kiljua on aina mukana matkassa. Ei me selvinpäin lähetä yhtään mihinkään. Nyt ei ole mitään tekemistä, mutta kohta mennään katsoa, että saadaan se kommentti. Jore sai uudet housut jalkaa, kansalaiset, katsokaa. Niin, Jorella on uudet housut jalassa. Tää on vaan tyhmät, kun näin sen näin reistää. No näin on. Täytyy katsoa no. Se Wordin sivultiin. Jepa. Mutta ei mitään. Vittuiko tässä? No vittuiko tässä sen ihmeempiä ruveta mitään muuta? Tää on Muuten tonkin huomasin, että... Joren aamuheräysvideo. Niin, Aleksin villari. Annetaan olla. Joo, siitä puuttuu eturengas. Sitten katsos tonne pyykkiteleneelle päin. Niin? Taakse käänny 180 astetta. Se taitaa olla siellä. Se on puhki varmaan. Ei, se on varmaan puhki. Meinaa. Joo. Iskä. No. Nyt on mennyt kumipuhki. Oi vittu. Multa on mennyt jo monta. Ei se mitään. Sano morjens. Morjens.